kaikille tänne koiran kalastuksen pariin. Täällä on näköjään, täällä näyttää olevan haukea, pientä haukea, sit taimenta ja lohta, lisähaukea, paljon isoja haukea ja paimenta, mutta koirakala! Ne ovat hirveän harvinaisia tällä seudulla. Eiköhän ruveta onkimaan sitä. Joo, nyt te ruvetaan onkimaan. Meidän vene, Sebu on tuolla toisessa veneessä keskellä järveä meidän siimaa ja tässä on tää meidän hieno vene. Eikö se ole styli? Aika stylish vene. Ja tuolla se koirakala taas kipittelee ja tuolla on ne meidän kalat, mitä me ei aiota pyydistää. Siis mitä me tähän tarvitaan, Sebu? Ei tarvitse kuva syötti ja vapaa. Ja siimat. Ja mikä toimii syöttinä? Juusto. Ja tietysti koira. Koirakin pitää olla, että pystyy harrastamaan tätä koiran kalastusta. Koirakala hyppäsi suoraan veneeseen. En avaa sitä noin helpolla. Tuo mikä syöttinä? Juusto. Ja metwursti. Niin. Ne toimii parhaiten. Metrusti on parasta. Joo. Me otetaan pieni tauko, koska Sebulla kestää pikkasen laittaa toi meidän vapaa kuntoon. No niin, ja nyt jatkuu meidän koiran kalastus, erittäin loistava koiran kalastus. Siis, ollaanko nyt valmiina, Sebu? Ollaan. Ja tuolla on näköjään koirakala, tässä on meidän syötit, juustonpaloa ja varasiima. Koirakala. Laita vähän enemmän sitä koirakalaa päin, niin varmaan nappaa. Okei. Oho. Ai, vetääkö? Ei, vähän houkutti. Oi selvetti. Kato. Tyhmä. Joskus koirakalat on vähän tyhmiä. Älkää ihmetelkö, ne ovat yhtä tyhmiä kuin koirat. Äsken oli jo vähän kiinni. Kato. Se on koirakala. Tuolla jossain. Kato. Pidä vähän aikaa siinä samaan aikaan. Ei kun mä siirrän sen tohon noin. Kato. Noniin, kato, oli jo kiinni. Oho, Ai. nappaa aika herkkä. Ettei tonne koristeeseen vahingossa. No niin, sitten ruvetaan täältä. Pitäisikö sitä houkutella vähän enemmän tänne päin? Kato. Kato, koirakala. Se on näin tyhmä. Kattokaa. Se ei viitti edes syödä. Silloin kun Laitetaanko Te pieni ette tauko tiedä. vai ihan vene? te ette tiedäkään, kun kauan tässä kestää. Kato, kun me niinku kun sitä kalastetaan, niin sitä ei yleensä tule, mutta silloin kun sitä ei Laitatko kalasteta. tauolle, mä vaihan venettä. Joo. Ihmeessä. Ja tässä meidän syötti. Nyt etää koirakala. Ja tuonne. Noin menee. Siellä on koirakala. Se lähtee pakoon. Wow, mä en tiennyt, että se pelkkää juustoa. Ei se pelkää. Mutta se on irti. Oho. Se on lähtenyt Ei irti. voi mitään. Joskus koirakalan. Joskus koirakalat ovat pieniä. Niin, että silloin kun niitä ei kalasta, sitten yleensä saa, mutta ei tällä kertaa. No niin. Laitapa tauolle. Joo. No niin, tää on koirakala. Ja Sebu. No, miten on mennyt? Onko tullut kala? Huonosti on mennyt. Mm. Tossahan on koirakala. Ihan vieressä. Joo. Miksi et sä vaan tekisit niin, että Tuu. kalastaisit näitä kaloja, mitkä tässä on? Okei. No niin. Mutta Okei, kyllä ehkä ihan juuston nappuun. irtos taas. No semmohan ei sukeltamalla seemi. Sehän käy meille suorastaan peden päälle. Oho, oikein taitava. Etkö? Näetkö koirakalaa? Juusto. Tuolla on koirakala.
On kyllä tyhmä. Ja nyt laitetaan pienet olleet toisa taas. Vähän tutto. Just on. Tässä Sebu vaihtaa. Mä voihan vähän, mä laitan tähän uuden kärkisiiven. Se on ihan hyödyllistä, koska se on läpinäkyvää, niin koirat eivät sitä näe. Mutta hei, tiedättekö te, että mä nojaan tässä vaan veneeseen. Tuossa mun allani on vettä. Ja tiedättekö te, että mä just äsken vähän kattelin, kun tuolla menee koirakala. Mitäköhän mä kuulkaa aiottaa sille tehdä? Onko se tappanut noit kaloja, kun nää on ihan selhällä joka ikka? Mä tiedän. Upsis, ei haittaa. Ahtui sitten päälle ihan muuten vaan. Voidaan, ettei hauet syö sua. On tuolla kuin pieni ja tuolla. Onks kuollut? Ups. Tuolla on vielä 2 elää. Ei haittaa. Mut toi näyttää syövän tota yhtä. Ja otetaan pieni tauko, että kun Sebu laittaa vielä meidän siimaa. Tervetuloa takaisin täällä. Sebu on vähän kävelleskin täällä ja tappanut samalla kaloja. Mitä mä voin kävelin vähän pohjaa pitkin? Eikö siinä ole mitään? Ei vaan. No niin, hyvä, jatketaan. Hei, tässä on koirakalla sun jalkoja välissä. Mä luulen, ettei se vaan vahingossakaan purase sua. Tänkin kun löysin pörrön. Miksi sä vaan otat sitä? Ai niin. Kekkonen. Tuossa on koira. Miksi mä otan sitä? Se on vaan sun juusto. No! Se on mielessä vaan tää juusto. Ei tykkää. Siis koska se on sun oma koira, ei se tietenkään tykkää susta. Sä omistat ja yrität kalastaa sitä. Onko se sohella siellä pitää järkeä? Tää on vikayritys. Jos se ei onnistua, niin sit voidaan sanoa hyvästi koirakalalle. Ei voida. Ja muistakaa, että tää on kooste niistä uutisista, koska meillä on taas uutiset. No seuraavalla kerralla. Onko sulla kuvaus päällä? Eikö se toi, että meillä on ollut jo uutiset, jotka on kertonut koirakaissa, tää on taas uusi kooste. Ai niin. Kato. Kato koiraa! Kato läski! Noin! Kato, heti nappas Se kiinni! nuolee sitä. Kato, mulla kiinni! Kiinni! Vedä! Vedä! Ei, mä oon täällä vedessä ja mä yritän vetää tuota koirakalaa. Se on se suussa! Ei olekaan. Ei olekaan enää. Ei täällä Vippe. Oliko liian täydestä? Koirakalla kun vähän niinku, Mä ihmettelen. mitä ihmettä. Mitä? Siis se ei enää kiinnosta. Kato, Vippe! Se on sun ruokaa! No niin! Vippe! Ota! Ai se nimesitkin se jo. Niin, mä en muista sen nimeä, että se on koirakala. Kato. Juusto! Ota se! Hetkonen, toihan on tossa tuo koirakala. Mene ja ota se. Kato, se on juusto. Se on juusto. Eikö sä älyä? Se on juusto. Se on juusto. Se on pieni vain. Mutta se on juusto. Eikö se olekin siisti? Mä kalastan juustolla. Nyt on! Kato! Koirakala kiinni! Mä nappas koirakala. Mitä tapahtuu? Menikö siiman poikki? Eikö se vei sen? Se siimaa sillä mukana. Mitä? Se ei pysty syömään sitä. Nee. Tau. Älä siimaa. Älä siitä siivosta välitä. Kyllä se sulaa mahassa. Ei sillä oo siimaa. Näköjään
näköjään tai... Mä olin pitänyt kameraa tälleen koko ajan, mutta se ei varmaan haittaa. Siis ette nähneet, kun koirakala nappasi kiinni. Anteeksi, oli tosi paha vahinko. Joo. No ei ole edes tarvinnutkaan nähdä, kun se pääsi irtikin. Niin, mutta varmaan näemme ensi kerralla uuden koosteen parissa. Moikka! Moikka!